hiljaisessa tai vähäisessä paikassa makkaran rillaamassa. Siinä ne makkarat siihen jaloviinaan peittyy. Meillä on kokki. Löysin helvetin hyviä makkaroita. Ojasta. Tuonpuoleisesta. Juuri näin. Ne ovat makkaroita tuonpuoleisesta. Eiköhän olisi jo aika kääntää makkaraa. Mitenkäs se kääntyy? Sun makkara on palannut toiselta puolelta. Sä oot paskakokki. No, käänny saatan. Helvetti. Noniin. Kääntyhän sekin perkele. Ihan Vihreän värin. ihan vihreä makkara. Noniin, nyt. Nyt se paukkuu vähän. Siinä on teille makkaravinkki. Kärventäkää toiselta puolelta mustaksi, toiselta puolelta punaiseksi. Niin. Siinä on meidän tonttukokin vinkit. Juuri näin.